aloittaa ja näin päästään laittamaan sitten hommaa käyntiin. Martin valmiina laittamaan pelivälinettä liikenteeseen. Näin, Kideon Ba siirtää viereen Ivanoville. Pennanen. Pennasella on nyt siinä tyhjää tilaa. Vasemmalta Niskanen mukaan. Niskanen, Rangelo boksissa. Rangel, joka hakee siinä saksipotkua. Siinä olisikin ollut, kun sieltä olisi sakset elähtäneet. Aika tasaisessa merkissä tämä avausjakso on sujunut sitten hyvän paikka vierailijoille, mutta erinomainen vastaantulo Murrayltä. Siinä oli vierailijoille sauma. Baa. Baa, jolla on tänään kyllä nyt sattunut pahoja vaikeuksia. Ja sitten pommittaa sieltä Saksman. Kun lahjoitetaan tilanne, niin Saksman pommittaa 0-1. Näin kuopiolaisille arvokas avausmaali. Ja Gideon Baa saa kyllä ottaa tästä erittäin ison miinuksen. Baa ollut tänään aivan kuutamolla. Ja nyt vierailijat rankaisevat tästä virheestä. Siellä Murray sekä Baa lähtevät neppailemaan keskenään. Ja näin tulee Niskanen. Niskanen lähtee haastamaan ja tulee sieltä läpi. Ja Niskanen vedetään kumoon. Mutta sitten pelin annetaan jatkoa ja nyt käy Kupsleiri aivan kierroksilla. Se oli mielenkiintoinen tilanne. Nopeasti piti tehdä ratkaisu. Baa lähtee myös vähän leikkimään, mutta tällä kertaa tuo ei kostaudu. Kaufmann laittaa Martinin vauhtiin. Martin boksissa ja sinne tulee hyvä keskitys. Ei, siellä on Hakola puskemassa, mutta ei saa päästä kunnolla Hakola pallon päälle ja näin. Sitten siellä on tulla Virtaselle harhasyöttö. Anteeksi, Mörille on toinen harhasyöttö ja siitä pääsee Kup sitten iskemään Niskasen toimesta, mutta tällä kertaa Honka välttyy takaiskulta. Näin tulee Niskanen. Niskanen pommittaa ja hyvä laukaus lähteekin sinne alanurkkaa kohti, mutta Murray selvittää tämän tilanteen varmasti. Näin tulee Niskanen. Niskanen okei, ja mikä laukaus! Yläkulma soi, kun Niskanen leikkaa keskelle ja antaa lapikkaan laulaa. Näin Kup siirtyy 0-2 vierasjohtoon. Ja siellä päädyssä Kups katsomossa juhlat ovat valmiina alkamaan. 58. peliminuutti on kellossa, kun Ilmari Niskanen ottaa roolia ja tekee ilman muuta yhden koko kauden kovemmista osumista, ja Honka kannattajat voivat vain haroa hiuksiaan. Ja Niskaselta kunnon tuuletukset, katsokaa. Aivan jäätävä viimeistely, täysin tyhjästä. Hyvin tulee pallo boksiin. Savits irtopallossa, Hervas. Lähtee levittämään. Sitten seuraavaa keskitystä. Savits. Savits pommittaa. Hyvä ajatus, mutta oikea jalan laukaus tällä kertaa ohi maalin. Niskanen. Niskanen. Rangel leikkaa sinne vasemmalle. Rangel ei saa oikein kunnon laukausta aikaiseksi. Hienosti pelattu tilanne joka tapauksessa vierailijoilta. Emma, he's tired. Go. Näin lähtee sitten kulma. Hyvin se tulee sinne, mutta keltainen kortti ja laittaako pallo pilkulla, ainakin sellaiset merkit olivat. Näin saa Silva luvan. Silva vastaa Virtanen. Silva vauhtiin. Mikä on ratkaisu? Ja pallo alakulmaa varmasti, vaikka Virtanenkin on hyvin siinä mukana, mutta lukema.
Kalmar 1-2. Huhhuh. Melkoinen kamppailu tähän vielä saadaan. 83 minuuttia pelikellossa. Ja Honka maali päähän. Pääseekö siitä Purje samat iskemään? Sitten Nivon on paikassa! Mutta paitsi on. Lippu on ylhäällä ja laukkaus olisi suuntautunut ohi. Huhhuh. Huhhuh, ei voi muuta sanoa. Ja näin, se on loppuvihellys. Ja värikkäiden vaiheiden jälkeen Kuopion palloseura ottaa 3 pistettä tuloksella 1-2. Ja se tarkoittaa sitä, että KuPS ottaa sarjan piikkipaikan. Ja se on kova juttu totta kai. Haasteluja on tulossa, mutta tässä on vielä nämä loppukättelyt, sun muut. Eli varmasti jonkin aikaa menee ne, kun haastatteluja saadaan. Mutta erittäin viihdyttävä ottelu. Kaiken kaikkiaan todella, todella hieno kamppailu. Mitään ei saanut tässä ottelussa kukaan paimmin ilmaiseksi. No ehkä se KuPSin avausmaali oli vähän halpa, mutta muuten erittäin tiukkaa taistelua. Ja sitten siellä on Ilmari Niskanen haastattelupisteessä. No ensinnäkin, miltä maistuu 3 pistettä täältä Tapela urheilupuistosta? No ihan älyttömän hyvältä kyllä, että ei ole täällä hirveästi juhlittu, mutta nyt loistavat 3 pistettä ja älyttömän hyvä fiilis. Mites helpottavaa oli saada kauden avaus osuma tällaiseen matsiin ja tällaiseen paikkaan? No todella helpottavaa kyllä, että on ollut tosi vaikea alkukausi itselle. Tämä nyt tuli todella tärkeäseen paikkaan ja tuntuu älyttömän hyvältä. Pitää vaan jatkaa tästä. Kerro vähän sit maalista. No sinne pallo mulle laittaa, sitten kavennus keskeen ja kerrankin menin sinne, minnekä piti.